ensimmäiset talvet täällä, niin tuossa Veistokaaren luona ressukatoksessa mä tauin. Ja no, sitten tämä naisvankila vapautui ja tuli tyhjäksi ja telakkayhdistyksen avustuksella, niin sit mä sain tän omaksi pajaksi. Ja
ensimmäinen maa silloin, kun kaikki valmistuu ajallaan. Eli nämä pultit ja kaikki muut konehommat, mitä mä täällä teen, niin se on aina mukava, kun ne pysyy aikataulussa noiden puurakentajien kanssa. Talien marukkiin ja lankkiin. Miehen täytyy mennä tuonne sisään taliamieheksi sitten kirralle sinne.